Niillä on melkein ihan samanlaiset kädet kuin minussa. Kato nyt. Ne katsoo ihan samanlaiset kun mekin katsotaan meidän hiuksia. Ihan samanlainen tolleen ottaa ja karvaa. Se on yhden ilme. Kato kuin hyvä tarkennus. Toinen tuli ottaa. Tarkentaa saman tien kun mä zoomaan johonkin. Ei, kato sitä. Kato sitä hei kaveria. Nyt sä kuvat sen naavaa. Se on niin hauskaa ääntä. Me ollaan kuvattu 9 minuuttia näitä apinoita. Toi on mä kun mä nautiskelen saattaa tolleen. Kun katsoin vieressä olevan sitten joku stalker. Se on kääri. Kalli. Kääri koostailee vaan se. Se nukahti kato. Se on silmä. Se pitää se vauvaa ihan niinku kunnolla sylissä, ei päästä sitä mihinkään muualle. Tää on niiden koko. Không, mà chuyên nó tới chuyện đấy. Mà chuyên nó tới chuyện. Nó chuyên. Đi chuyên. Se joku silitti tota apinaa. Oikein. Joo. Ihana. Này ăn đây thì nó mong. Một cái mặt lăng chân này. Jotkut näistä varmaan on niin kesyjä antaa. Mình đi chơi. Niin ei tee. Te cọ chiếc này. Se on niin hauska näköistä. Mä en näe mitään mitä ne löytää, mutta ne vaan syö ne. Ne on niin mielenkiintoisia. Ne ei onko, ei ole ikinä niin nähnyt. Se tekee mieli vaan tuijottaa niitä, katsoa miten ne oikein puuhailee. Noi nännit on kyllä oikeesti niin häirittävästi. Ne on niinku imetty ihan niinku. Mitäs se vauva, se haluaa imee? Kato sieltä tulee se. Sieltä on se varmeen. Cái đôi ly này để ăn cho. Ottaa vaan maasta hänen puhuu. Saat aina tolleen. Ai ai. Oh no. Se on teini. Siellä on pussilla alkanut kasvaa. Kato. Mitä? Mitä hemmettiä. Se Loikkiva, kato kuin hyvä tasapaino niillä on. Nyt toi yksi haluu niinku viedä sen vauvaa. Koska tota niin suuri. Nyt alkoi painaa. Kato, se on mun lapsi. Ei sun. Kato, pisti pussit suuhun, eli jauhot suuhun. Toi vaan sanoi, että mä olisin halunnut vaan lainasta. Niin, se on ihan kärttysen näköinen toi yksi. Toi on se isä. Toi on varmaan joku mummo. Ei se, en tiedä onko se mummo. Tai joku toinen, tietsä, jolla on oma lapsi. No niin, jotenkin niin samannäköisiä kuin ihmiset loppupeleissä. Samanlaiset silmät ja... Ne on vaan paljon